Tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen CM, ja seurassani on Juku, jälleen kerran, ja... Jatkamme taistelua. Jatkamme mystistä taisteluamme ilkeitä ritareita vastaan, ja viime kerralla me hautasimme myyräritarin tänne kadonneeseen kaupunkiin, ja tässä jaksossa me nyt sitten menemme tänne aarreritarin kämppään vähän kaivelemaan aarteita meren alta. Eiköhän nyt on lapiointiaika. Lapioidaan niinku jäätelöä. Täällä on. Tää on tosi siisti tän paikan musiikki. Merenalainen. Joo. Välittyy hienosti. Just tajusin, että en käy upgradeaamassa kylässä, koska voin ostaa sen, että saa enemmän Seuraavaan kenttään sit. Jep. Seuraavaan kenttään pitää käydä upgradeaamassa, että saa sen latauslyön. Hui! Sitten mä käyn. Vitto! Mä en päätä, koska noin sitten. En mä halunnutkaan mennä. Mä kemppäsit sen perään. Kato lähinnä, että sehän ei ratkoo. Niin mäkin just sitä, että no metsä sen perässä suunnilleen. No siis tuolla on kalastuskoira. Mä just meinasin sanoa sulle, että siellä on, mutta... annoin sun nyt ihan huomaa. Tadaa! Aha, mitäs sieltä saadaan? Kultarahaa. Kulla imemiskyky. Mäkin voisin luottaa... No ärsyttelee kyllä nuo kalat. Miten tästä pääsee ylös? Mä en ole. Purojaa. Pyst. Yes. Niin joo, katsot sinne, jos mä oon pitänyt lyödä tommonen koteella. Ei semmosia paljon hienoa. Niin, no nyt ei tarvi, kun on tämmönen hienompi kyky. Sä voit mennä kato tikkaa siihen valaamiksi. Jee! Mä oon aarteet kerkeä koko. Noin. No. Ui. Täällä tulee tää... Ankkuri upgrade jos seuraavaksi. Ankkuri ryhmä. Jep. Koreissa oli. Nyt jos pystyt tonne alas. Ja sinne ylös kans. Okei. Hyppäättämä. No. Hyvä kun tää ei niinku tunnu hyppäävä niinku paljon yhtään. Nyt! Ota susta ton latin, kun mä saan tosta. Noin. No niin, nyt mä viitsit jo rahat. Mä kuitenkin niin. Tapaat minut kentän aikana ja vedet vakuutuspahat. No niin mä meinasinkin. Mistä arvasit? Olen oppinut jo tämän läpitalun aikana. Oho! Se on voi. Täällä tulee. Siis nää, mitä vitu järkeä olla tommosia ankereita, jotka ilmestyy niinku tyhjästä. Joo meina. Otettiin vumpa-hetelmä. Vumpa. Mitä? Aaaaapua! Saaks täältä jos on tyhjä? Ei. Turhaa aikaista, että niin alue on iski. Niin pieni. Täällä on kalastuspaikkakin. Haluaisin kalastaa vähän. Tuli se uuden. Mä kalastan sua. Meinaan sekoittaa tuon niinku... niinku napit meinaan mennä, jos he kaasittais. Hätäilin. Hätäilin liikaa. No niin. Ennakoida. Ai niin, tämä ui täällä, tämä kusija. Nyt. Kuulestus. Ei! No. No niin, mene takas. Jes. Aivan tää. Mene vaan. Au! Oh. Unohdin. Melkein kvalitin teki. Minä tuolla pitää. Okei, joo. Niin, mitäs minä pääsen? Ei vittu! Ei mitenkään. Niin. Sinne teloitettiin. Vittu. Mä käyn keräämässä. Pitäis meille lyyä sut sinne takas. Ai vittu. Vitun ankeriat, mikä pois ahistelmasta minua seksuaalisesti. Ankeriat seksiä. Tää on ärsyttävä kaveri kyllä. Otetaan se yhdessä. Kalanaama. Vitun merenmies. Säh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 ä Ai kato. Ei! Ei vittu taas! Otit voittamattomuuden henkivakuutukseksi kuitenkin. Vein sun puolikkaa helantosta. Hui hui hui. Ankerist. Noniin. Sinne meni. Varo niitä lonkeroita. Mä vaan sain nyt sun vakuutusrahat. Niin. Vittu,
tossa niinku meren lyö vihollista, niin se knockbackkää. Suoraan lanker vai? Jep. Ui! Mä en oikeesti, sit nää ankerat ehkä vittumaan silti täällä. Tulee toisaalta sä et heti ottaa damakea, sillä menee niin, ilmasti. No se olisi pusipästä, jos niistä ottais damakea heti. Rahet saatu pakas. Hei, siellä on tota salareike. Sun yläpuolella. Ah, siinä. Täälläkin on jotain. Omeno. Siellä on salaa paikka. Pari lonkerat. Joo, elikkä toinen, joo. Sä voit kalastaa vaikka sinne väliin. Kiitos. Niin. Ai se tappaa se! Mitäs mä nyt pääsen takasi? Sun pitää olla. Meikäläinen ajella. Joo. Aa, nuotteja. Niinku, mitäs mä nyt pääsen takasi? Et mitenkään. Kiloitit tavallaan. Aivan. Ui. Aivan. Hetki, aivan jo. Näinhän se käy. Aina välillä täytyy muistuttaa itselle, mitä työkaluja on käytössä. Tools of destruction. Force of nature! Eiku mikä se on? Rules of nature! Mä en oo vielä tehnyt sitä vitsiä itse, et mä en hyödyntänyt sitä missään. Kun mä en, lähinnä sen takia, kun mä en oo pelannut Revengeancea vielä. Mä en oo, onko mulla Steam? Ei mulla oo vielä sitä Steamissa käynyt. Niin sä voit katoa, sä voit ottaa noi osuvat vastaan. Apuva! Oh, nyt käy on. Ei vittu! Au. Ilkeä kaveri, molemmilla on nyt säkkejä kannettavana. Pakko mennä vaan eteenpäin, ei voi muutakaan! Minä haluan mennä. Ei, no! Hyvä, sen takia molempien kuolla taas. Ei, mä ajattelin, että se... Onko se kala olisi kaasuttanut yhtäkkiä hirveeseen vauhtiin? Mäkin mietin kans, että mitä ihmettä se kaasuttaa. Mä ajattelin, että mä kerkeisin kerätä ne sieltä. Haa, enpä tiedä muuta, mitä mä teen. Mä keksin, mitä mä teen tässä tilanteessa. Mun ton. Ei oo voittamattomuus vaan. Ei vittu! Mikä se oli? Kun mä oisin kattonut ton, että se imasee noin rahat mun lähelle. Niinku tosta läheltä. Kertonut mullekin. Joo, no voi vittu. No se meni nyt turhaan. Ois katon noin, kun saanut vaan noin rahaa säkin takasi. No. Miten toi kuoli? Pitäisikö ton kuolla tosta tai jotain? Au! Nähtävästi. Ai mä kuoli! Ai mä menin sekaisin, että kumpi on mist, että kumpi oli kumpi. Tää lyödä se ei pomppuri. Joo, kun se on toi kansi on siinä välissä. Niin, mullakin on nyt puolet heloista enää jäljellä, niin... No niin, kuolihan se helvetti. No niin, nyt saadaan tuo aarikki tuolle. Mitäs me saadaan? Is alive! Jaha. No niin, throwing anchor. Ja nyt saatiin heittoankkuri, jolla mä voin heitellä... Mä voin nyt heitellä tämmösiä ankkureita. Mä erittäin kätevää niinku tommosten yllä oleviin vihollisten hakkaamiseen. Oi, kattinaa! What generous of... Oh shit! Niin jo, me voidaan vaan lyödä tikaa, mutta me ei voida edes käyttää nyt meidän itemiin. Ihan tyhmää! Onneksi Fedes on... Onneks tässä on vesifysiikat sen myötä tässä pelissä? Oho. Hopsissa! Haluan vielä aloittaa. Haluan. Yhden kolikon! Au! Mä räjähdin sinne oikeesti. Eikun sä kuo... Sulla oli vähän helaa. Mä en edes huomannut. Huiii! Nyt huomaa. Niin saa... Mä en voi liikkua pusaateessa. Apua! Okei. Okay. Oikase sinne. Mene sinä vain. Ei minun tarvitse väli. Pakkaa se homma. Okei. Kill that faggot for me. Kivat kun... Kuole jo! Take a hit. Aha. Oh! No. Ei ne meni vähän. Uiiiiii!
Sateenkaariukset. Sateenkaarisylkeä. Hienoa. Siis mä oon aina halunnut sateenkaarisylkeä. Hyi! Miettii tässä aina väliä, että milloin kannattaa mennä. Aha! Hei! Minä olen tämmönen taikan merennes, joka lähettää kakkaa! Apua! Oikea ajatus. Onks vesipysiikat? Jaha, no mä tästä manaaks mä sitä taas hengi. Ei sää sinne. Ja kusipäitä. Joo, mä käyn tappaan noin yhden ne. Ai niitä ei, ei kun voi. Mut siis mä voin käyttää tätä ankkumia. Älä nyt minulle sitä tapa heitä, kun se tappaa meidät. Molemmat vielä. Tapaatat meidät molemmat. Oh, se oli paljon. Siellä oli käteistä. Whee! Tää HP-tä kahdella. Jep, molempia. Molempien. Au! Tapaa se. Joo, en pääse takaisin ennen kuin sä saat helaa mistään. Tuolla on tommonen, siellä on toi tommonen voittamaton rapu, et siihen lu... Tää vaan rouvaa vähän. Okei. Okay. Jaa... Presto! I'm alive! No. No. Mega kill! Niin on nää yhdet vaan silleen mm-hmm. Yes. Aivan hetkinen. Se ei menny niinku mä suunnittelin. Okei. Okay. Entäs nää esteet saa tieltä? Joo. Lapio esteet, minä käynnistän tämän. Okei, okay, 3, 2, 1, NYT! Päästiin jopa. Melkein. Hei, me ollaan muuten bossissa. Vastaan bossiin. Eikä saada HP:ta takas. No meillä on ihan hyvin sitä. Minun joku on varastanut roopeankan rahat. Merihirviö söi minun jäätelyni! Oh no! Merihirviö söi minun jäätelyni! Tää on ihan kuin meren alla, niin... Ai se aloittaa heti tolla. Ihme kusipää. Voidaanko me... Okei. Okay. Aivan se tekee Falcon Punch! Mä kuolen todennäköisesti itse tässä ensimmäisenä, mulla on niin vähän HP:tä. Vaikee boss. Kun vielä, sillä on vielä niin paljon tuota mittaria jäljellä! No niin justi. No, pystynkö mä lainaan mun pysty? Niin vielä voittamaton. No niin, ja sit mä kuolen saman tien. No niin. Kehtaa, en mä... No. Kyllä kehtaa. Kyllä kehtaa. Noniin. Au. Taettiin kuolla. Joo, mä en voi enää slainata, et nyt sun pitää voittaa. Noniin. Ai noo. Me molemmat kuoli, mut aika lähellä kuitenkin checkpointti, niin ei sinänsä haittaa. Tai niinku tää bossia ennen. Apua. No nyt menee helpommin, kun ei tarvii niin paljon varoa tuota HP:ta. No niin, nyt tulee taas tää. Tää on melkein kuin Kingdom Hearts 2. Tuo limit breakki tuon, tai limitti ton Jack Sparrowin kanssa, että avaa tommosen arkun, joka imee viholliset sisään ja sitten räjähtää lopulta. Vähän samanlainen. En ihmettäisi, jos olisi siitä saanut inspiraationsa. Kyllä muuten kesti. Kiitos vesifysiikat. Ei hidastaa. Niin. Dash Boots! Onks tää nyt sellaista sitten revitty tuo Dash Bootsi? Dash Boots? Niin paitsi ne on siinä Pegasus Boots, mutta joka tapauksessa. Ai! Tulee unisegmentti. Joo. Seuraava alue. Aukenee tän jälkeen. Niin, sen takia tietenkin. Tämä tietää lisää rahaa. Lisää raheja? Satoa raheja?
Niin ei voida käyttää, voidaan käyttää, yes. Voi käyttää näitä itemeitä, mitä on. Täällä on valmiina kohta. Yeah! Minä pelastin naisen! Minä keräsin vain rahaa. Taas se teleportaatio, koska mä otin. Koska mä avaan arkku. Hei muuten, mun tämä stunnaa. Pakoon. Jorin rankkia. Itari rankki. 47 viulusta. Huhu, mähän otin turpua. 12. No niin, mä voitin. Silti, koska rahaa. Vakuutusrahat taas meidän pari kertaa nyt. Ei minun vakuutusrahani. Minun rahani. Minun raheeni. Peteen massit menee vaan. Mä jää pistän sinun oman tilinumeron tulemaan, tämä on nykyään puuhamies Peteen toiminimellä. Selvä homma. Taas vähän palautettavaa ja ostettavaa. Oho, sinne tuli mustaritari tuonne. No niin, hän päin. Poistui tieltä meiltä. Kyllä. Mä käyn sen stadilla. Pakko käy vähän upgradea. No itse asiassa me voidaan melkein tämä päättää tämä osio tähän. Aha, kummituskaveri. Me voidaan päättää tämä jakso tähän, että ensi kerralla me tuota... No me mennään eteenpäin. Eihän meillä ole oikein muuta. Siinä on spinaritaria ja se lentäväritaria. Ja se vuorikenttien palka. Jep. Noin, mä sain lisää HP:tä, mitä sulla on. Aha, sillä ei oo myynnissä enää lippuja. 2200 ostetaan pois. Ostetaan vielä paljon maksaa. Ostetaan vielä toinen, eihän sillä mitään väliä oo. Mutta joo, me teemme tässä varmaan välissä pientä shoppailua ja... Whee! Aika tos. Sitten tänne näin. Mutta tuota joo, palataan ensi kerralla. Se on, heippa! Hei.